Niin Jetpack Joyride. Peli on ihan tämmönen... Ihan hyvä, mutta peli on arvostelu ja kokeilu. Eka kokeillaan, sitten kun mä oon koittanut, niin sitten mä arvostelen tätä. Mä laitan vähäksi aikaa paussiin, kun tää laittaa. Joo. Joo. Hirveä musa. Siis tässä on niin kauhea musa. Niin. Nyt lähtee. Siis mä oon ostanut tähän jonkun tämmösen, että voi pomppia. Tälleen peräin. Jee, rahaa! Money. Hei, älä sitä... Se, että noiden yli pitää... Niinku... Ai! Ei tässä muuta oo kuin vaan hyppiä. Ja väistellä noita. Ja sit kannattaa kerätä rahaa ja varoa noita ohjuksia. Vois sanoa, että joku... Ehkä nyttenkin vois sanoa ehkä joku 3-4 tähteä. Musta tää on ihan Meillä on 20 oota se... Tuossa olisi ollut semmonen, että se on joku erikoisuutta. Niin 20 on meillä se, että... Maksimi meisten määrä. Musta tää on joku 5. Koska tää on ihan sairaan hyvä. Hei! 4-5. Ei saatu sitä! Mä oon hankkinut tällaisen, että tää lähtee tälleen pumppumaan. Pitäisikö mun koittaa vielä kerran tätä? Joo. Hyvä musa tässä. Kato kuvaa! Vois mä lennit sitä... No niin, ja meillä on 1000. 100 nousettua. Kato. Jee. Tää pomppii korriten. Mene matka. Kato, se yksi vaan on tossa, että älä pommua! Kato, se ampuu luoteja tuolla. Mitä? Kuoleeks nää jotenkin vaan tänne? Kato. Nyt kuolee. Käydään vielä kuvaa, niin sitten kerätään peliä. Me saatais toi, mutta ei kannata ostaa. Emme tuhlata rahaa. Kattokaa nyt Noniin. Sitä. Jep. Niin tässä olisi peliarvostelut on niinku 5 pistettä ehkä. Täällä on joku soppeke. Juu. Okei, elikkä. Se olisi nyt moro. Hyvää viikonloppua. Kuvastas.